Valid virus. Ai, miten se on niin ansaittu sen elospaikamassa? Kato, valtsukka. No maraa! Mitä valtsu? Ei tässä. Mitä tampi? What? What? Mä feistin. Miten? Arvaa oli kuulla maski-inventorissa. Paljon hauskempaa kuin ottaa... Se on se sieldi! On niin ansain! Ja toinen sieldi putkee! Voi! Saanko mä liikkua? Saan kyllä! Siis mä oon ranskalainen kyllä. Ei sersa. Komo sersa! Komo sersa! Komo! Tuo... En mä tiedä mikä on sieldi. Tässä on. Ota toi sieldi pois päältä ihan oikeesti. Ihan oikeesti se. Mitäs jos ampiltaan? Ennen kuin mä pushasin ykkösen, niin onks tulee seitsemän, että sieltä laittaa biikkeri mun. Mitä se ei mitään, jaha. Tää on uusi. No varmaan se Henks ampuu mua joka... No ei sillä mitään väliä, kun mä menen joka sen biikkeri, mitä tää tulee. Muuten ainoa sun biikkeri, mikä on. Ja sieltä. Ja sieltä pallo tuli päähän. Oi p***, sit mä tipuin ihan alas. Ei. Kyllä. Nyt melkein. Onneks mä kuulin sen sun kilven äänen, mä en ois muuten ampunut sun. Miks tää vieri tämmönen pommi ilmassa? Tuolla vetää ilmassa joku pommi. Hiitteniks? Älä nyt kun anna mulle näitä engineitä. Sinne annetaan vielä ansain mainita. Mitä? Mä oon mitä? Aa, miten se sieldi on niin ansaittu? Nyt kelta. Miten ne hirvet on vaan pohjalla? Hyvä pommi. Se on hirve pohjalla tämä kuin paski. No, ei se kyllä mitään. Komo hirvikon maskara. Aha, sieltä tulee kato. Ai, miten se on niin ansaittu? Miten se on niin ansaittu sieldi? Pistäkääs pojat toinen. Ei toista. Mitä? Aha, miten se on niin ansaittu se sieldi? Häh? Ai vittu. Mikä sieltä tuli dille? Oho! Sä räjäytit se TNT ja se osut muhun. Mähän on ken maskara. Komo samu komo maskara. Pitäskö sitä vähän kertaa? Ei ollut mitäs jää Jormalle tapa?
Ei ollu Dille nähny reverse missä. Mä harjoittelen tätä. Lopetan ja sitten mä saan 500 tupereita. Zoomba! Siis se on ihan kiva kun läppihitti. Ai kiitti on! Ansaittu se ykkönen, Jarmo. Se on niin ansaittu. Se on niin ansaittu ykkönen. Kiitti Jarmo. Ei midist. Mä sanoin kiitti Jorma, ei Samu. Ei midist. Sieltä se vaan on auki. Miten se on niin ansaittu? Ei niitä muuten tuu. Timeri on 40. Pistää vaan kaikilla Forsen kutsu. Oho, pikku jalo. En saa mun teki. Apua. Yhpä se olis jos Forsens kaikille. Miten ne liekki vaan on? Miten mä hyppäsin vittu sammuttaa meni väliin? Hyvä Onyx! Toi on vähän... Niinku... Oli tommonen inventoris, mä ajattelin, että no ei mua squishata kuitenkaan. Sieh, tuli. Come on, Sam! Come on, maskara! Se oli lähellä. Ei ollu... Ei mä en tuolta tästä se Ono. Mä luulin, että mut tiiäks, kun tuli tiiäks tosi nopee semmonen retikki, mä luulin siihen, että sieltä tuli korpi, niin me ei vaan piti green shieldin päälle, mutta ei siellä ollut. Yhtä kappasin sieltä se mun hommi. Mä en tiedä, mä menetin reservit vaan ilman. Hei! Mun kaikki laatikot. Mikä on ikäistä? Kyllä se on vaan ni... Miten se Henksi backspam on niin luettava? Täh. Sä taidot kaupan. Oho, miten multa meni liekin? Peilasinko mä just juutur? Jorma. Tietenkin siellä, tietenkin siellä on juiset pommitus. Tulin sieltä oikeelta ja ammuin. Niinku, pitää vissiin painaa kaasupohjaa, jos mä haluun vielä jotain pisteitä. Oho! Ei m***u kun mikään painsta pinkkeä. Sä jätit heti kun mä sanoin eri paikkoihin, missä on ruo. Älä yhtä lähde pettään. Eni tiimi. Se on vaan hyvä tipi. Pärjää tipi sillä ei se osunut! Ei, ei se mitään oikeesti. Ei toi muku osu. Ei, toi ei osunu muun. Toi on mun viimeinen comeback. Eka. Ei se pönäs kuollu. Jaha, ai jaa, ootsä mun edessä sprudulta? Siinä oli ihan pieno piikkeri. Joku oli jättänyt ilmaa. Ai jaa. Se on ihan totaalisesti. Holy shit. Se vaan niin varmasti vikasymys. Ja miten se sai vaan viimeisen paikan kolmiksi? Miks mut squissa? Menitkö sä Samun päälle? Joo, joo, kävin hakeen ne kaksi laatikkoa sieltä. Mä annoin vähän kurittaa. Muutama. Mä sain kolme. Miten mä osun tuo? Ei. Tää targettas väärä henkilö.
siinä henkset. Ei! Aha. Sekin vielä. Ah, sekin vielä. Tää oli miljoona kilometrin raketti. Voi kiittää mua, Serto. Kato, kolme. Naisilla on homo. Miks se kello käytettiin niin, että kaksi ihmistä oli median yli? Hello? Se oli vaan niin ansain, PP. Hyvä squish. Voisitko saada yhden maskun? Tuo tuntuu, kun tää auto ei liikkuu. Voi p***a, se on sieltä. Oh, ajaa, orbi. Miten JJ, mä otin sun kuplan pois? Hanks, nyt jutellaan siitä squishissa. Ja rake. Ai, Samu on vaan sitä. Miten se Samu vaan niinku blokkaa? Miten se Samu vaan blokkaa kaikki? Ei. Ei. Oli kyllä vähän unlooker. Ei. Toi mitä itse. Sitä onko tää poveritemien määrää jotain aivan sairasta. Onneksi oli maski päällä sun kello aikin. No mulla oli Google Inventory, missä mä en ollu ihan kerennyt bumpilu. Ei p***u voi olla! Ei! Se squissasi, mä en liukunut ees maalilinjalle. Ja Orbe. Mitä? Unoptimal. Mä en tiedä mitä vaan kuudes edelleen, mutta... No, varmaan siis on meidän S-väillekin pitää hyntää. Ai, miten se Samu ottaa joka ikiseen? Kumpa. Hei, tämmösen mä näen. Oh, mä en respaa. Ole kiire. Tietysti se tehty. Vieläkö? Oho, Funs tulee tuolta nyt ällättävän kovalla tästä kilpipään. Ei, mikä pommi. Tuliko mun pommi sen? Se tuli kaukaa. Se tuli oikeesti pitkä. Kiitos, Jorma! Ui vitu moni dodgest! Kaikki. Oiko tullu mihinkään? Nekit kaikki muut paitsi Jorma ja vitu kyliin puhut. Ei, joo. Mä oon. Mitä se yrittää siellä laittaa jotain... Kauhee... JJ ottaa sieltä... Oh, osuko! Vittu mä... Kollisioonasin vittu JJ ja sen takia... Kiitos! Jorma! Ai! Miten se on niin ilmasta? Ja sieltiin! Miten se on vaan niin, siis se on vaan niin järkyttävä ilmasta. Siis se on vaan niinku surullista ilmasta. Ja sitten, miten se ottaa kaksi sieltiin putkeja? Mitä se tekee Samu? Mitä tekee? On toi ensimmäinen. Tarvis vielä toisen. Ei osunut, voi. Ei se haittaa. Ei. Kyllä krouva sieltä. Oh. Kolma! Fuck. Ei riitä. Hyi, tämä ohjan pohja näyttää ihan, että siellä olisi sammal. Yäk! Aika muu. Tää seisoo jossain vitu sammal vedes oikeesti, tää sammakko. Tää on sammakko. Täällä on tullut räpiä. Miks on nähnyt? Au.
mikään vittu. Klassinen Jorma, mitä vittu. Oho. Siinä kävi noin. Tää kaikilla oli vielä liekit. Kuka ei ampunut toisiaan? Tiima. Nytkäänkö ne Dillelle varsin ikävästi? Suuntaa tosta tääkö vielä. Dillelle varsin ikävästi? Kato Sam! Kato. Tuut sä ottaa tästä. Ei mitään, mulla meni vittu liekki. Mitä vittua? Tää peli on ihan surkee. Tää peli on oikeesti ihan paska. Ihan paska. Joo. Tää on paska. Mutta ollaan kyllä kaikki samaa. Paska vittu. Mitä vittu sä mulla oikeesti meni liekki? Mä en ymmärrä. Aha. Tomo Ari katso mister vittu. Kato, paltsukka. Oraa. Otetaan vähän sieltä. Vähän otetaan sitä ansaittua pommia. Oi voi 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 voi. Tää on vissi tää kutos siellä taas. Tervasta, vähän otetaan sitä ansaittua pommia Jormasta. Vau, wow, lähtee hakeelle. Ja Jormalta vähän sitä ansaittua pommia. Mitä se on kolmosta? Competition is dead. Kolmas competition is dead. Competition will be there, but you can't throw power either. Vittu nää oikeesti nää pommit on nää on ihan vittu lihavia, siis ei nyt pommi räjähä tolleen. Mitä vittua oikeesti, niinku imis nyt kyrpää. Vittu. Terso, mä tuun muuten käymään siellä joku päivä. Joo. Kyrmän nimemisistä puheen ollen. Mikä mun näin? Minun oli nitro siinä niin. Ei pommi! Jaha. Täällä on alettu sisustamaan. Hei, missä ne orbit on? Hello? Hei, viikko! Mä ajattelin, mä tapon helpottaa tosta henksiä ja sit otetaan... Otetaan sieltä, otetaan nyt toi ainakin pois. Ja... Alkukähtelä. Ei. Pitäkää hauskaa viikossa mutkassa. Mä dorkkasin. Nyt otetaan perkalle. Miten tästä ei pääse ohi? Ei se vaan paine siitä tohi, ei paljon kiinnosta. Mä etsin mennä siihen pommiin vittu. Mä menin aivan mankeliin vittu. No mielenkiintoiset power item syklit. Ja sieltä se stampi tulee. Vittu oli vaikea tappaa henksi, kun sillä oli iframeja. Miksi mä oon vittun sersa! Mä oon vitun henki! Kaikki vaan vittu tippu alla! Mikä tää mun liiti? Oi vittu ja sit vielä Minecraft. Jaa ja sit tulee vittu vissiin valtsutta sieltä vielä. Ja sit mä otan tän TNT. Annapa mulle maskeja. Se on mun pirun varma. Kiitos. Oho. Ajoin tähän. Vähän tässä. Oho, ala piipillu. Henksi. Kato, Stersat. Naisen polvo. Mä ajoin ite erittäin sille esimerkillisesti tuon seinää. Mäkin ajoin semmoseen tolppaan. Oho, mitä tää orbi?
Where have I seen this before? Kato, helmasti sieltä! Vähän polvoa! Mitä vittua? Moro! Mitä täällä on Sappilos? Ihan ilmaisen ensimmäinen. Täällä on Jormakin, Jorma! Aa, miten sä saa aina polvoa? Sä tuplaskyssä. Oh, please snipe! No! No! It's a mini legit sun niinkun hienot pumpat. Oi vittu Minecraft paska perkele. Oliko säkin ne vie ei antaa vähän palautua? No kyllä sä. Oh, mene. Ja kun mä vielä kolpottaa tota en. Oi, miten se on niin ansaittu? Onks kellään shield? Ei varmaan. Oi vittu. Vittu, mä olin just yöllä. Mä olin just yöllä. Ei vittu, jos mä menen respaan tohon bodiin. Näin vittu. Kyllä se vittu. Ei vittu. Arvaa oliko mulla vittu kupla tohon. Ajoittanut aiemmin. Olis pitänyt heti kun puun saatu ansaitussa. Laittaa se päälle. Selvä Sami. Sehän sano positiivista palautetta. Vittu hyvin nuohi, Pierre. Tuo on vähän sama juttu, kun sanoin, että hienosti menee pommit tohi. Niin, no, siis, ihan vittu positiivista. Kyllä kiitti oikeesti, mut ei kiinni. Te ootte vammaisia jätkä. Ja sitä mä arvostan. Kaikki hiljeni heti. Samu sanoi, kaikki on vielä tullut. Mä rakastan Dragon Maissa. Miten te saitte sen olemaan? Mitä on pylväs? Nonnii. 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 Ei Samu! Samu ei ole kallisia ne sit se kollisi on ne sit mut ihan vitu Japaniin. Ei, sillä oli maski. Mitä? Missä mä oon nähnyt tänne ruutuun? Missä mä oon nähnyt tän saman skenen? Ja uudestaan. Tää on vittu täällä. Tää on kyllä ihan vittu huono kartta, ei voi muuta sanoa. Hei. Sitten tulee niiden TNT:den välistä. Hello. Se on niin vittu vaan. No niin. Siis mä en voi pitää sitä vitun ykköstä. Tulee aina Urborbeja. Se on Ultra Mindsissa. Täällä on joku turki. Joku jekki. Voi pilkka. Piti testata jekkisprättiä. Voi vittu sun kai. Sä Mutta se on ihan venää, että no menen nyt siitä. Joo, oli! Menen nyt siitä vaan! Ei täällä mitään kiireestä olla. Ois pitänyt. Silleen. Ja sieltä suoraan. Miina on ollut paho. Eivi. Tää on vittu, vittu. Mä oon onnellinen, mä oon paska tässä pelissä. Mulla oli 10 pumpa pissiä, mä ajattelin, että no sä oot vaan ihan vitusti edellä, että et osaa kiinnissä. Mä oisin saanut voittaa. Vitu onks? Olihan mä edellä, mutta se mindfuck tuli ihmisiin siihen korkeen. Orbi kelahan päälle. Joo, se orbi mä. Kumma kun saa vaan enkineen tää perään. Ei se auta. Vähän piikkeellä. Neitsille. Kyllä mä tarvitsen. Ei, siellä oli joku muu oli. Tappu piikkeellä, joo. Mun sormet jää rasvaseksi keksin jälkeen. Kädet tiukkuu. Niille vähän bombia sieltä. Oppiks Jorma sama? Oho, siellä oli vähän itemeitä jätetty.
on kyllä ihan siis. Mitä täällä kyllä tapahtuu? Mitä? Ei yrittää. Eikä muuta ole. Täällä on taas nää itemit odottaa tuota teidän teitä. No kiitos. Rivi. Ai. No ne. Mitä se tamppi tulee? Vittu kun äräkkä ääni tässä autossa. Joo, tää on ihan siis. Ai tosi, siellä oli joku jättänyt piikkerin. Kuuleks mä jonkun... joku bongorukkuja? Paukkumisen. Oho, sammut mut ilmasta. Oho. Se oli just Google. Tai just sopivasti sain putos siellä pohja. Oletko me... Mitä se henkset? Mitä se niin sopivat jorvat nyt aina? Ei voi jos ei seuranna. Ei seuranna. Kyllä niin hyvä ite. Missä piikki meni? Mitä vittua tää peli tekee? Pitäisikö yrittää ottaa sieltä vähän semmoset läppetiltikkiä? Tää läppet, mutta crossmappi, otetaan onksi sieltä. Ei. Oho. Ja orbi. Ja vittu ei osu kenenkään muu paitsi muu. Ei vittu. Miten sä on juiseri ja vada? Siellä on varmaan. Kiitos. Ei pikästä. Tuleeko täällä vielä? Pitääks mun vaihtaa Funstein? Onks se tuli ihan juitettu? Ui jumala. Ui vitun niin. Vau, pyritti pikkoilla vielä. Musta tuntuu, että se on aika ottaa Funstein. Tästä ei hyvä seura. Se ei. Ei vitun valta. Voi vittu, jos sä sait tietysti maski, mä kuulin. Täällä ekalla maski on vielä mitään. Mä kuulin vaan hähähähä ja sitten menet sieltä kolme. Ähä, matkaa. Moi moi. Moi moi! Se vaan hirveä. Oh, mikä pommi. Tää on savumaski. Tää on savumaski. Tää on savumaski. Savumaski. Ja mä menen tänne nyt jumiin. Mä en ne ebät on niin hitaita. Voi vittu Dilledonki, vittu puskee mut seinään, vittu liekit menee vakaavukseen. Nyt otetaan tuplapaski tästä. On. Oh, sacred fire! Miten se on niin varma? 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 Ampui vaan ne nitrot siit sun vierestä. Ei tarvinnut saa sua suhu. Valtsukkaa! Noo. Vai! Mitä se henki yrittää hakee? Mitä se yrittää hakee? Aha, siellä vetää valtsukkaa! Ei! Kato, Jorma! Hetkääkä Jorma jutella. Ui ui ui. Räjähti perkele. Jää tähän Jormalta pommi. Jorma, you can't resist the higher power. Miten te eivät olette ne jäljessä? Mistä on kovempaa? Niin, mä tiedän mitä sä yrität. Sen takia mä en tuu. Miksei sieltä tuu niitä... Sieltä tuu niitä false-videjä vielä. Miksi ne pitäis ohittaa mut kohta? Se on niin OP-tekki. Ei vittu. Ai vittu. Nyt kyllä menee joku muna nopeesti tuolla minimiltä. Siellä menee muna vähän. Muna kiite. Se on kyllä hyvä kysymys. Oi vitu raketti. Raketti. Jätin sen se on yllätys. Hyvä kysymys, mikä rotta vaan. Miten se rotta vaan sacred firella? Sit se ottaa vielä rotaa uudelleen. No
Mä en jatka. Ei. Mennään. Eikä meinata. Kato. Se on tollanen sieltä. Se on paras ottaa ykkönen tuosta. Voi vitun instapoppi, mulla painuu palaa kyllä pikkuhiljaa hermo tohon. Se on niin... Tän pelin niinku paskaa oikein. No, ai jaa, mulla täällä Henks lentelee, mut sit on syystä. Ei, mä yritin sitä. Ai se on. Miks kukaan ota crashkottia? Hello? Nonni. Miksei kukaan ota crashkottia? Mikä tää takia mulla on sun neljä missä? Tsekka tää. Pidu kusipä. Ei red beaker. Siis mä olin kakkonen varmaan niinku kaks freimiä. Green out. Green out. Tuliks se? Oh, let's go! Tossa on aika tiukka tila. Aha. Hei, mitä vitun raketteja? Jostain niitä kumpua. Ollaan mä sit on täällä. En mä tänne jää sunkaan. Aa. Aha, mä oon sun irvisi kyllä piikkeri, mikä ei niinku legiteerä. Nice, tuplapommi. Fönes sun pommi tappoi just kaikki täällä sisällä. Voi vittu nyt taas. Miks mä olin kolmonen niin ihan hetken? Sit se tulee joku vitun funssin sokea pommi aivan perseestä. Mä reagan myös. Hän et sä et näe niin kauas, siitä sulla jotain hyötynä. Kuin vitun sersää sen vitun miljoona kilpeä oikeesti. Mä voisin kirjoittaa oikeesti kirjan näistä. En ymmärrä. Ja vittu, miksi et mennyt tohon Red Beakeriin oikeesti? No, vittu sä miet, et oikeesti, mitä sinun se on linja? Sulla on vastat linjat oikeesti, oot et mennyt ajamaan. Vaikka mä tiedän, että se on siinä. Voi vittu. Tapan kaikki, mut mitä ei voi päästä ohi. Se pommi meni suoraan seinään. se lähti tätä kiertämään. Ammu nyt yks taaksepäin, täällä on pettynyt. Väräpuolella tietä taas. No miten niin, mistä vitusta pitää ammu? Sä siitä tiukasta niitä, miksi sä menet leveelle ammu? Mä en ymmärrä nyt tätä logiikkaa tässä. Kuulko mun pitro teet? Yes. Tuota. Mä fisk slide suoraan sen. Valtsi pitoi ruumis. Ei, mä vaan lensin sun pään ja en päässyt pois sieltä. Oi vittu. What? Vähän ei arvioi. Vau. Nyt kun mä pääsin niinku Infinity Reservit ja väliin eteen. Ei. No siinä käy kattoo ne vitun kutskenet. Vittu se on hyvä, että sä tapahtuu vaan omalti. Kato Sersa. Piti olla voittaja, me ollaan potkut kaksi. Näin se välillä käy. Mut on pelit pitää yhtä. Kato, vittu kolme. Voi mitä sit se kolmaa? Olisiko taas tämmönen? Voi vittu! Mene paistus. Mitä vittua taas? Miten siellä Henksillä on kuplaja? Mitä siellä on? Ansaittu. Siellä Jormallakin. Se on Jormalla. Ja Jormalla taas! Älä niille yhtään kutittele niillä ohjuksilla, tää käy huonosti. Ei oo laatikoita olemassa.
Voi vittu, kun se pudissaa nyt mua kokonaan tyhjiin. Sitä tota tuplaa squissi. Ei jumala, tää on ihan syöpää täällä takana. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Yritin vaan counterattiin. Tää matti on kyllä ihan pelkästään. Kuka se oppi sen PN? Mä oon tommas! Sit mun paskahtiin niitä PN päälle. Mä tykkään, kun mä oon normaan viheltelleen mennä. Squeeee! Kato paltsukkaa, et sä nyt tommosia pidä! Hullu mies, sä jäät tänne meidän kans vähän... Haa, Nitra! Mä Nitra. Mä oon Samppi. Älkää ampuko, älkää ampuko. Moi moi! Mä oon Samppi. Oi helvetti. Etkä sä nyt rollannu basku? Sä rollasit basku. Ui vittu. Meni nyt vittu nopeemmin vittu läsky. Läskipura. Varma koht tulee hirvikolle. Jumala, oot heti kun sanoo. Mua. Tässä on hirvikolle, kun tulee just tässä. Kato. Mä oon miss mon... Mitä? Oi vittu. Ruudun mukaan se meni. Ei selvästi, siis sun pitää tulla takaisin meidän. Joo, en mä mihinkään tulla. Täällä nyt vähän niin. Täällähän mä oon. Ollaan yhy. Et sä oo vielä, sä oot vähän liian kaukana. Mä oon täällä vaikka ei oo. Kyllä mä panishaan sua. Älä. Mä kertaan roolissa. Sano anteeksi täni. Mikä? Sano anteeksi täni. Mitä vittua se? Noni. Mitä vittua? Montako orpia tulee? Sano anteeksi, Daddy. Sano anteeksi. Tai mä kuritan sun. Kuinka monta sulla? Mä annan sulle sitä mitään. Tarpeeksi. Mä annan sulle sitä hyvää ja pitkää. Sä et sano anteeksi, Daddy. Ai vittu mun tynääkö pitää ihan vituus. Herreissä, onko sulla liekit? Hyvä mies. Miten sä pysyt noin lähellä mua? Ei sulle tässä. Otan linjoja. Mitä ne sellaset? Hällö. Sä saa ajaa kun nopee. Sä on pitäny vaan asua sun sillä kuplalla. Ei. Me kattiin vähän teiteen nilittyä. Toi yksi vitu nitro on nyt duumari. Mua vähän vitu huolella tuo. Mini doomers. Saisko sen kellon nyt, kun orbeja on tullut 3, niin silloin tulee vähintään yksi kello. Eikö nyt orbeja tullut jo 4? 3. Noin. Voi vittu! Mitä papa? Voi ja sieltä. Ja sieltä nyt. Niinku ihan onksi vaan niinku ottaa se hyvä paikallista ja pysyy iloisena miehenä. En mä kyllä. Miksi? Mä kuulin piu! Kuulin. Täällä Samu vaan pissaa mut punainen pilvi. Voisitko lopettaa sen mun kurittamisen, ihan oikeesti? Ui vittun heksikin ampumaan, mä oon täällä jossain vittu sandwich. Mene raketti. Ei vittu! Karma. Mene toinen. Joo, ja läppä on. Ja se on niin ansait. Siis tää oli oikeesti cock and ball torture, tää koko vittun taisi. Siis osuuko se raketti? Ei. Osu sen. Mä en ikinä asu, kun reveä sen rakentaa. Mitä helvetti?